Pyhänäköiset rengas. Näin, se on kivi. Bonjour! Tervetuloa tuuliseen, mutta sitä ei kansainvälisempää, tiiäks tuota Poriin. Tänään pyöräillään semmonen reipas 20 kilsaa ja puhutaan yleisurheilusta ja jalkapallosta ja katsellaan maisemia samoin ja ajetaan vastatuuleen. Kylmähän täällä on sateen jäljiltä. Piti kääntyä jo takaisin kerran kotiin hakemaan takki. No ei se varmaan sen sateen syytä oo, että on kylmä se muu, onko sitä tosi kylmä tuuli. Mikä vaikuttaa siihen, että on kylmä. Tein tuossa joku päivä semmoseen havainnon, että yleisurheilu EM-kisathan alkaa ja no sehän tarkoittaa tämmöisellä penkkiurheilijalla iloisesti sitä, että mun unirytmihän on mennyt ihan reisillä. Tai siis unimäärä. Mä herään silti 6 tai 7. Mutta mä menen nukkuun tosi myöhään, kun kisailee Jeesus auta puolilleen jostain käsittämättömästä syystä. Ja mä tiedän, että Italiassa kello on niin tunnin vähemmän. Eli 11, mutta jotenkin silti ihan hirveän myöhäistä. Myöhäistä kuulonen aika. Ja nyt tuli kuuma. En kyllä uskalla ottaa takkia pois, kun mä menen nyt hirveeseen myötätuuleen tonne päin. Mä tuun hetken päin sieltä hirveeseen vastatuuleen takaisin päin. Penkkiurheilussa on kyllä hullu siistiä se, kun voi ja saa kannustaa kaikkia. Ja totta kai siinä, niin jos suomalainen on suorittamassa, niin sitä nyt tsemppailee siinä sit ehkä niin lähtökohtaisesti eniten. Mut sitten sillä lailla, että okei, siellä on muitakin tosi kovia, jotka tekee hienoja suorituksia, parantaa ennätyksiä. Oliko mitään, vaikkei niinku pääsis edes karsinnoista eteenpäin, mut nyt on niinku tehnyt oma PP tai jotain vastaavaa. Kai se on ihan sairaan hienoa. Hienoa saa niinku kannustaa ja tsemppailla elää siinä niinku innos mukana, kun tietää, että miltä se tuntuu, kun on saanut ylitettyä itsensä. Ehkä jopa vähän yllätettyäkin niinku kovassa paikassa itse siitä, että hitsi. Sainpas tehtyä hienon suorituksen. Ja kyllä hienoa.
on kivan näköinen tää Eteläranta nyt, kun tää on uudistettu. Olisiko tää ollut nyt vuoden vai jopa enemmän sillä lailla, kuuli vaan ja näki vaan työkoneet, mutta nyt on levennetty ja tehty uudet kivetykset ja kaikkea. Ne on nätin näköinen, toivottavasti tulee paljon tämmöistä kesäkäyttöä. Tuosta joku kahvilla ravintola kapakka tyyppinen ratkaisu on, niin toivottavasti siinä käy väkeä. Ja vierasvene satama, mä en tiedä onko tää sellas tuski. Mutta hienon näköinen. Vaihteet on yllättävän kiva vekotin. Ylämäkkä ei tunnu ihan niin karsia, kun saa pistettyä vähän pienempää pykälää sisään. Eikös tässä ole myös semmonen homma, että nyt sitten kun noin yleisurheilu EM-kisot tosta loppuu, niin sitten niitä perä alkaa pudikse. EM-kisat tai joku vastaava. Mitenkään takia ei saa nukuttua, kun pitää katsoa. Mä pelistä mitä ymmärrän, mutta jostain syystä mä seuraan niitä kisoja. Mä oon vähän pohtinut, että mä taidan kannustaa Portugalia näissä kisoissa sillä oletuksella, että ne on pelaamassa siellä nyt ensinnäkin, mutta eikö ne ole sen verran kovin, ne on aina. Aina kun on joku isot game, niin ne on siellä. Pohjoismaiden mestaruus, Portugali on siellä, mitä näin nyt on. Jos niin pitäisi pohtia, minkä takia just Portugali, niin jos taas just mä haluaisin oppia se kiele. Ja käyn matkustaa siellä. Ja ensimmäinen steppi siihen on se, että katselee portugalilaisia urheilijoita. Tai jotain hitosta kuin mä en tiedä. Paikallistietämystä, poriosaamista. Silloin kun Ruosniemen panimo oli vielä olemassa, niin panimo oli tässä. Kiva vaikka kaverit siinä osakkaina ja duunissa. En muista onko kertonut, mutta Ruosniemen panimon ensimmäinen panimohan oli semmoisessa paikassa, missä meillä oli ennen nuorena poikana metallibändi Reenis. Eka siellä soiteltiin heavy metalia ja sitten sen jälkeen siellä pantiin olottaluja. Tai siis vähän paljon. Kyllä tästä vielä semmonen hauska urheilukesä saadaan aikaiseksi. Tässä kun oma jaksaminen vähän kasvanut, niin jaksaa liikkua, pyöräilee ja leikitellyt jopa ajatuksella juoksusta ja käynyt crossfittaamassa. Ja nyt vielä nämä kaikki penkkiurheilut. Kaikki penkkiurheilut, mitä tästä tulee. Olympialaisetkin on elokuussa, eikö? Tai joskus ainakin. On ne joskus ainakin. Hauska tämmöiseen niin kuin urheilusta iloitsevaan, nauttivan henkilön kesä saadaan aikaiseksi. Jotenkin tässä niin kuin ne jotenkin alkaa tuntua siitä, että ehkä tässä elämä joskus voittaa. Ei tässä vielä ihan reirassa ole. Koti siellä jo häämöttelee, mikä tarkoittaa sitä, että kellokin piippasi pari kilsaa tuossa hetki sitten. Ja tarkoittaa sitä, että tänään piti käydä vaan ihan tässä jo pienellä pk-pyörähtelyllä. Loppuviikosta rasitti itseä sen verran paljon urheilulla, että eilen oli lepo ja tänään ihan easy sitten vaan. Enkä edes kaatunut. Pari kertaa meinasin jäädä jaloistani kiinni, mutta kyllä mä pikkuhiljaa alan oppimaan nuo lukot.
Hirmuisen kiva, kun olet mukaan tällä lenkillä, tällä videolla. Jos tämän sisältö kiinnostaa, niin harkitsee myös kanavatilaamista. Kiva, kun olet täällä. Me nähdään ensi kerralla. Kiitos ja hei.